Sitten diskomusiikin maailmaan. Kuopiolainen tiskijukka DJ Nite on viihdyttänyt tanssiyleisöä jo yli 40 vuoden ajan. Vuosien varrella Nite on päässyt maistamaan mainetta tunnettujenkin artistien seurassa. Dani tavallaan opetti mulle silloin 70-luvun alussa, että miten tavallaan tehdään niinku showta. Ja sitten Remu opetti sen, että mikä on rock'n'roll. Joskus kivikaudella ekan kerran nähtiin törkeille naamareita ja Amerikan hattuja ja tuommoisia korkoja kengissä ja oli kultalainen, että se hyppäsi alttarille niin ihmisen tämän perseelle. Että oli keksinyt sitten sille, että se pantiin 15 televisioita ja kulmaan, niin sieltä tuli kaikki sellaisia erilaisia videoita, niin toukohosta ja haavia, mitä täällä tapahtui. Tärkein hommahan siinä oli, että oli kunnianhimoinen sillä tavalla, että siinä ei ollut tekemistä minkälaisten läpijuomien kanssa eikä minkäänlaista, että mä halusin olla niin kuin esikuva nuorille ja esikuva vanhemmille. Mitä uskot sen esikuvan tuonne? No se on tuonut semmoista omaa suosia ja paljon semmoisia omia paneja. Voi olla niinku showmies, mutta ei tarvii mitään käyttää. Jos puhutaan tiskijukkakulttuurista, niin se on lähtöisin siitä, että tiskijukka soittaa niinku vinylilevyjä ja tiskijukka juontaa ja puhuu nimenomaan näiden levyjen välin, kertoo näistä levyistä ja sitten saa niinku sillä puheella ja sillä musiikilla saa sen kovan meininkin. Pitäisi olla oma persoona ja tehdä sitä hommaa niinku omilla ehdoilla, mutta sitten myös yleisöehdoilla, että yleisökin viihtyy. Mutta ne ihmiset vähän sekaisin ja tavallaan itsekin menee sinne vähän sekaisin. Se on semmoinen juttu, että se on show, oma show. Että se on oma image, jos tiedetään mitä se tuikkaa, niin se on niinku, se eroaa täysin tämän päivän jutusta.